Tervetuloa ajatuspaja Alkion presidenttitenttiin tänne kaupunkikirjasto Oodiin Helsinkiin. Samoin tervetuloa katsojat myös siellä striimin äärellä kotistudioissa. Ja mukavaa saada tänne meidän kaksi presidenttiehdokasta. Pekka Haavisto, paljasjalkainen helsinkiläinen, vihreiden pitkäaikainen kansanedustaja, toiminut matkan varrella muun muassa ulkoministerinä ja ympäristöministerinä, ja tätä ennen presidentin vaaleissa 2 kertaa ehdolla. Sanooko 3. kerta toden? No kyllä 3. kerta varmaan toden sanoo, ja tilanne on hyvin erilainen kuin näillä 2 aikaisemmalla kerralla. Nyt puhutaan harvinaisen paljon ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, eli juuri niistä asioista, joista presidentti päättää Suomessa. Tervetuloa. Ja tervetuloa Olli Rehn, kotoisin alun perin Mikkelistä Etelä-Savosta ja tällä hetkellä Suomen Pankin pääjohtaja. Sitä ennen muun muassa kansanedustaja, Euroopan parlamentin jäsen, EU-komissaari ja elinkeinoministeri. Komea ura, kruunaisiko presidenttiys komean uran? Mä olen tasavaltalainen enkä kaipaa kruunuja, mutta tähtään kyllä tasavallan presidentin tehtävään. Tervetuloa. Ajatuspaja Alkiossa tuotetaan tutkittua tietoa päätöksenteon tueksi muun muassa yhteiskunnan taloudellisesta, sosiaalisesta ja ekologisesta kestävyydestä. Ja tänään selvitämme sitä, miten panelistimme arvottavat näitä kestävyyden eri ulottuvuuksia. Me tiedämme, että kaikki käsiteltävät aiheet eivät kuulu suoraan presidentin tontille, mutta presidentin vaali on toisaalta myös henkilövaali ja äänestäjät arvioivat ehdokkaita aina kokonaisuutena ja siksi keskustellaan paljon myös arvoista eli siitä, että millaisen kestävyyden arvojohtajan suomalaiset teissä saisivat. Mennään suoraan ulko- ja turvallisuuspolitiikan syvään päätyyn. Suomesta tulee Naton rajavaltio ja me siirrymme Naton jäsenenä liittokunnan niin kutsutun ydinsateen-varjon alle, jonka myötä myös Suomen ydinaseita koskevaan politiikkaan nousee aivan uusia suuntia. Miten ulko- ja turvallisuuspolitiikka muuttuu tosiasiallisesti ydinsateen-varjon myötä ja miten näette ajatuksen siitä, että ydinaseita kulkisi Suomen läpi tai Suomen maaperällä? Pekka. No joo, todellakin NATO-jäsenyys on nyt täyttä totta ja täytyy ensinnäkin sanoa, että se prosessi, missä keväällä 2022 tätä lähdettiin viemään maaliin, oli poikkeuksellinen. Venäjän hyökkäyssota Ukraina oli alkanut ja meillä oli selvästi turvallisuusvaje Suomella tämmöisessä uudessa tilanteessa. Mietittiin, mitä tapahtuisi, jos Kiova kaatuisi, Ukrainan puolustus kaatuisi tai jos Venäjä pääsisi tavoitteisiinsa edes osittain Ukrainassa, jatkaisiko se aggressiota muihin eurooppalaisiin maihin, mitä tapahtuisi Suomen rajalla, eli kaikki huonot skenaariot myöskin mietittiin. Ja silloin oli hienoa nähdä se, että puolueet olivat niin yksimielisiä meidän turvallisuusratkaisuista. Itse ulkoministerinä kävin eduskuntaryhmältä läpi tilannetta ja perussuomalaisista vasemmistoliittoon löytyi hyvin suuri konsensus tälle NATO-ratkaisulle. Mutta totta kai siellä oli herkkiä kysymyksiä. Yksi niistä oli tämä ydinasekysymys. Ja kun liityimme NATOon ja kävimme tätä keskustelua myöskin NATOn kanssa, niin oli selvää, että NATOlla ei ole mitään halua tai tarvetta liikuttaa ydinaseita sieltä, missä ne nyt pysyvästi ovat varastoituna 5 valtion alueella. Eikä ole mitään suoraa painetta Suomelle muuttaa lainsäädäntöä, jossa ydinaseet kielletään Suomen alueella. Se ei estä sitä, että osallistumme näihin ydinasepolitiikan suunnitteluun. Ensinnäkin NATOssa istumme nyt siellä ydinasetyöryhmässä, eli tiedämme paljon enemmän ydinasekysymyksistä kuin aikaisemmin, ja voimme osallistua halutessamme ydinaseharjoituksiin. Näitä asioita en tietysti poissulje. Suomi ei jättänyt mitään varaumaa, ja tämä tehtiin tarkoituksella sen vuoksi, että osa tätä NATOn kokonaispelotetta on se, että NATOlla ja NATOn jäsenmailla on tämän tyyppisiä aseita. On hyvin arvokasta ja tärkeää, että Suomi päätti laajalla yhtenäisellä kansan tuella hakea NATO-jäsenyyttä. Sillä on iso merkitys meidän kansallisen turvallisuuden kannalta, että me kyettiin tekemään tämä päätös vankalla kansan tuella ja valtiojohto toimi taitavasti tämän maaliin viemisessä. Sekä presidentti Niinistö että Sanna Marinin johtama hallitus mukaan lukien ulkoministeri Pekka Haavisto. Samaan aikaan on tietysti tärkeää muistaa, että mahdollisen kriisin kohdatessa tai konflikti iskiessä Suomea puolustaisimme ensivaiheessa liittoutuneenakin me suomalaiset itse. Eli meidän
puolustusvoimamme, meidän reserviläisarmeijamme. Ja sen takia on valtavan tärkeää pitää visusti huoli kansallisesta puolustuskyvystä myös tulevaisuudessa. Ydinaseet ovat aivan keskeinen osa puolustusliitto Naton pelotetta ja tätä kautta koko Naton toimintaa. On keskeinen osa niitä turvatakuita, jotka tulevat 5. artiklasta, jota kutsutaan myöskin musketööripykäläksi, eli yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Mitä tulee ydinaseiden sijoittamiseen Suomeen, niin ei ole käsittääkseni liittokunnan eikä Suomen näkökulmasta tarkoituksenmukaista, että ydinaseita Suomeen sijoitettaisiin, mutta on paikallaan, että Suomi toimii normaalina NATO-jäsenmaana ja osallistuu tämän ydinaseiden suunnitteluryhmän Nuclear Planning Groupin toimintaan ja vaikuttaa osaltaan siellä. Sen verran jatkan vielä, että mä olen kyllä aika huolissani sinänsä muutoin maailmanpolitiikassa tästä sapelien kalistelusta ja siitä myöskin, että ydinaseen riisunta ja ydinaseen valvonta on aika heikossa hapessa tällä hetkellä. Se lähti liikkeelle 60-luvun alkupuolen Kuuban ohjuskriisistä. Silloin säikähdettiin ydinsodan mahdollisuutta. Ei pitäisi unohtaa noita oppeja ja palata neuvottelupöytään ja pitää huoli siitä, että ydinase riisunta ja ydinaseiden kontrolli saadaan jälleen kunnolla toimimaan. Kuinka huolissaan Pekka on tästä, että muun muassa Venäjähän on tällä hetkellä irtautumassa kaikista sopimuksista? Kyllä näin juuri on, ja oikeastaan 2 asiaa. Ensin se, että myöskin Naton tavoitteena on ydinaseista vapaa maailma. Tätä ei ehkä muisteta. NATO ei ole se, joka ensimmäisenä ydinaseista luopuu, vaan niistä täytyy luopua yhtä aikaa, mutta tämä on selkeä periaate Natossa. Tämä tavoite on hyvä muistaa. Jos tulee hallittuja sopimuksia ydinaseiden vähentämistä, rajoittamista, niin täytyy edellyttää, että NATO ja NATO-maat ovat niissä kaikissa sopimuksissa mukana. Mutta tällainen on 2 riskiä ydinaseiden osalta. Toinen on tietysti se, että maat, joilla aikaisemmin ei ole ollut ydinaseita leviää näihin. Iran on ollut pitkään maa, joka on rikastanut uraania ydinasetarpeisiin ja on lähellä oman ydinaseen luomista. Ja sitten on tämä Venäjän politiikka, jossa käytetään retorisesti ydinaseita jo uhkana. Puhutaan taktisista ydinaseista, joita voitaisiin käyttää Ukrainan rintamalla. Väläytetään mahdollisuutta, että Novaja Zemljalla, itse asiassa aika lähellä meitä, voitaisiin tehdä ydinkokeita ja aiheuttaa tällä huolta. Ja ydinaseethan ikään kuin toimivat jo silloin, kun niillä saadaan tämä huoli tai uhka aikaan. Ja se saattaa olla se niin kuin tehokkain tapa käyttää ydinaseita, ei välttämättä se räjäytys itse, vaan juuri se uhan painostuksen luominen, ja sitä Venäjä parhaillaan tekee. Mikä teidän näkemys on, ihan lyhyesti, mutta kuinka pitkä matka tästä retoriikasta voi olla sinne aseiden tosiasialliseen käyttämiseen? No toivotaan todellakin, että se on ja jää retoriikaksi. Ja sen retoriikan tavoitteena on se, mitä Pekka kuvasi, eli pelotella toista osapuolta, tässä tapauksessa länttä ja Eurooppaa. Pelotella esimerkiksi siinä mielessä, että länsi ei tukisi Ukrainaa niin johdonmukaisesti ja päättäväisesti kuin on tarvissa. Ja sen takia oma näkemykseni on ja oma viestini on se, että tämän Venäjän löysän ydinasepuheen ei saa antaa horjuttaa lännen päättäväisyyttä tukea Ukrainaa, joka taistelee vapauden, demokratian ja myöskin Euroopan puolesta. Ehkä vielä tähän Venäjän käyttämään retoriikkaan, en ihan tarkkaan muista sitä presidentti Putinin lausetta, mutta se oli suurin piirtein sen tyyppinen, että maailma, jossa ei olisi Venäjää, ei olisi elämisen arvoinen tai olemassaolon arvoinen. Eli jos olisi kysymys tällaisesta Venäjän eksistentiaalisesta uhasta, että Venäjä katoaisi maailmankartalta tai uhkaisi heidän mielestään kadota maailmankartalta niin kuin lännen uhan vuoksi tai muuta, niin en yhtään epäile, etteikö siellä sitten lähdettäisiin myöskin tämmöisiin äärimmäisiin keinoihin. Ja samaa mieltä siitä, että Ukrainan osalta me ollaan itse asiassa tilanteessa, jossa tietysti toivoimme keväällä, kesällä, että hyökkäyssota
toisi jotain alueita takaisin Ukrainalle. Nyt olemme reaalipoliittisessa tilanteessa, jossa pelkästään paikallaan pysyminen vaatii erittäin suurta tukea Ukrainalle, että eivät joutuisi perääntymään tai että Venäjä ei saisi yliotetta nyt nykyisistä rintamaolosuhteista. Ja tämän teemme myöskin sen takia, että Ukrainalla olisi mahdollisimman vahva asema, milloin ikinä neuvottelut sitten alkavatkaan, ja Ukrainahan itse päättää, milloin ja missä muodossa neuvottelee, mutta meidän tehtävämme on tukea Ukrainalle mahdollisimman vahva asema näitä neuvotteluja ajatellen. Hyvä. Näiden turvallisuusasioiden lisäksi myös Suomen huoltovarmuuden kysymykset ovat yhä vahvemmin tällä hetkellä tapetilla. Jos katsotaan hieman kauemmaksi vaikka 2030-luvulle, niin mitkä tahot teidän mielestä ovat meidän kumppaneita tällä pohjoisilla alueilla tällaisessa energia- ja raaka-ainepolitiikassa ja logistiikassa? Millaisia visioita näette sen suhteen? No mä näen oikeastaan tärkeimpänä sen, minkälaista energiapolitiikkaa me Suomessa harjoitamme. Ja pääosin olemme harjoittaneet, siis Suomen energiapolitiikan pitkä linja on ollut viisas ja viime talvenkin valossa onnistunut. Tarkoitan sitä, että me on nojauduttu erityisesti 2 energialähteeseen, eli päästöttömään ydinvoimaan. Nyt Olkiluoto 3:kin myllyttää täysillä lopultakin, voidaan sanoa. Ja toiseksi olemme panostaneet paljon kotimaiseen uusiutuvaan energiaan vuosikymmenten varrella erilaisilla risupaketeilla, lainausmerkeissä, metsäpohjaiseen biomassaan. Minäkin kävin elinkeinoministerinä aika monta biovoimalaa avaamassa eri puolilla Suomea. Ja nyt viime vuosina entistä enemmän myöskin tuulivoimaan. Ja tämä on sillä tavalla osoittautunut kyllä viisaaksi politiikaksi, että me kyettiin selviytymään Suomena viime talvesta kuitenkin kohtuullisen kivuttomasti, vaikka mä tiedän, että monien meidän kaikkien sähkö- ja lämpölaskut olivat aika pahan näköisiä, mutta verrattuna moniin muihin Euroopan maihin me selvisimme kuitenkin suhteellisen hyvin. Ja ei kannata muuten enää naureskella niille risupaketeillekaan, koska ne ovat kantaneet hedelmää ja meillä kotimaisen uusiutuvan energian osuus kokonaisenergian tuotannosta on jo melkein puolet. Se on lähellä 45% ja se on osaltaan merkittävästi tukenut sitä, että me kykenemme irtautumaan Venäjän fossiilisesta energiasta viime talvena. Eli jatketaan samalla linjalla ja uusiutuvan energian osuus tulee edelleenkin kasvamaan tässä kokonaisuudessa ja sitä kautta saavutamme myöskin ilmastotavoitteemme. Miten Pekka näkee, ketkä näitä meidän kumppaneita näissä voivat olla ja onko Venäjä pois laskuista täysin? No ensin on varmaan hyvä huomata se, että huoltovarmuus ja myöskin elintarvikkeiden osalta huoltovarmuus on noussut suomalaisten arvostuksissa tai huolissa erittäin korkealle sijalle ja tätä kriisit tietysti opettavat, että silloin kun meriliikenne Itämerellä saattaisi katketa tai muuta, niin olemme monessa mielessä omillamme ja totta kai olemme riippuvaisia muista Pohjoismaista, ennen kaikkea Ruotsista maayhteyksien kautta, miten huoltovarmuus meille toimii. Ja nyt kun tehdään tätä Yhdysvaltain kanssa tätä puolustusyhteistyösopimusta, niin siinä puhutaan sitten sotilaallisesta huoltovarmuudesta siinä mielessä, että Suomeen voidaan varastoida aseita, puolustustarvikkeita, sitten sellaisia mahdollisia joukkoja varten, joita täällä toisaalta harjoituksissa tarvitaan tai sitten kovan paikan tullen tarvitaan. On tärkeää, että tätäkin sotilaallista huoltovarmuutta mietitään. Mutta sitten näihin kysymyksiin, joihin Olli viittasi tähän energiakysymykseen, niin oikeastaan muistan viime hallituksen aikana, kun mietittiin, että kun kaasuputki katkeaa tai katkaistiin Venäjän puolelta, ei vain Nord Stream-putken kaasuliikenne, vaan tämä Suomeen johtavan kahdenvälisen putken liikenne, niin miten tätä tullaan korvaamaan, ja mietittiin paljon tietysti tätä Baltic-konnektorin toimintaa, ja sitten mietittiin, että kyllä varmaan tämmöinen LNG-alus toisi lisää turvaa tähän energiahuoltovarmuuteen, ja täytyy sanoa, että nyt näinä viimeisinä kuukausina on ajatellut, että olipa joku ratkaisu kuin nappi nenään, että osattiin tehdä juuri oikealla hetkellä, ja nyt se 5 kuukautta, joka Baltic-konnektorin huollossa korjaamisessa menee, niin voidaan tällä LNG-huoltovarmuudella taata, että näin hyviä ratkaisuja huoltovarmuuden osalta tehty.
Mutta sitten menen tähän vihreän energian puoleen, että itse asiassa tämä Venäjän yhteyksien katkeaminen, enkä usko, että fossiilista polttoainetta, kaasua, öljyä Venäjältä pitkään aikaan tullaan käyttämään Suomessa tai laajalti läntisessä Euroopassa, niin tämähän nopeutti vihreätä siirtymää. Hallitus taitaa nykyään kutsua sitä puhtaaksi siirtymäksi, mutta kyllä se kaikkialla maailmassa on vihreä siirtymä muualla. Ja se on tuonut tuulivoimainvestointeja, se on tuonut aurinkopaneeli-investointeja. Kävin Pieksämäellä vähän aikaa sitten, ja Pieksämäki mielikuva oli siitä, että siellä oli edelliselläkin kerralla vähän masentunut tunnelma, rakennemuutos ja muut asiat olivat vaikuttaneet. Ja nyt kun kävin siellä syksyn alussa, niin kunnanjohtaja hymyili kuin Hangon keksijä, yrittäjät istuvat tyytyväisenä omassa seminaarissa ja kysyivät, mitä täällä on tapahtunut. Ja pieksämäkeläiset sanovat, että 30 uutta tuulivoimalaa, uusia yli 100 hehtaarin aurinkopaneelialueita, uusia yrittäjiä, vihreä siirtymä heidän kunnassaan totta. Ja on muuttanut tätä asetelmaa. Ja sitä ajattelin, että jos tämä voi tehdä Pieksämäellä, niin tämä voi tehdä varmasti aika monella muulla paikkakunnalla Suomessa. Ja jos katsoo, mitä siellä vihreän siirtymän päässä näkyy ja hahmottuu, niin siellähän näkyy vetytalouden mahdollisuudet. Eli tällä kotimaisella energialla, sähköllä saadaan vetyä ja voidaankin sitten saada aikaan vihreää terästä, vaikka siellä korvataan niitä Raahen prosesseja puhtaammiksi, ilmastoystävällisemmiksi, tai tehdä jopa synteettisiä polttoaineita, liikennepolttoaineita. Ja tämähän on aivan uusi näkymä Suomelle tämän vihreän siirtymän kautta. Ja nyt vaan toivoisin, että nämä vihreän siirtymän investoinnit, niitä edelleen vauhditettaisiin eikä millään tavalla jarrutettaisiin. Tässä tulee sekä huoltovarmuutta, omavaraisuutta, että sellaista teknologiaa, tämän vetyteknologian myötä, jota voimme teknologiana viedä muualle. Meillä on erittäin hyviä osaajia, suuria yrityksiä, jotka ovat mukana tässä vetytekniikassa, ja taatusti tämä tulee olemaan maailmalla hyvin kysyttyä teknologiaa. Mulla ei näin reaalovihreänä ole mitään ongelmaa kutsua sitä energiatalouden vihreäksi siirtymäksi. Sitähän se on. Ja oikeastaan jatkaisin tästä, mitä Pekka totesi, niin tämä tuulivoiman merkitys on todella suuri myöskin aluetalouden kannalta. Mä olen kiertänyt paljon viime kuukausina Suomea juhannuksesta lähtien hyvin tiiviisti ja käynyt paljon myöskin Pohjanmaalla. Ja silloin kun puhutaan Suomen energiatalouden vihreästä siirtymästä ja sen mukaisesta investoinnista, niin kun katsoo karttaa, niin ne sijoittuvat melko pitkälle 90% todennäköisesti Oulun, Kokkolan, Vaasan, Närpiön kautta Poriin ulottuvalle vyöhykkeelle. Mutta sen sijaan ikävä kyllä, ehkä Pieksämäki on poikkeus tässä, myönteinen poikkeus, mutta pääosin Itäinen Suomi ja Kaakkoinen Suomi on jäänyt ilman merkittäviä tuulivoimainvestointeja ja niiden mukana tulevia kiinteistöverojen tuottoja kunnille. Ja tämä on melkoinen handicap, melkoinen ongelma itäisen Suomen kehityksen kannalta. Ja toivon, että tähän löytyisi ratkaisuja, teknologisia ratkaisuja ja poliittisia ratkaisuja, jotta tämä takamatka saataisiin kurottua umpeen, koska tuulivoima on hyvin keskeinen osa vihreää siirtymää ja se on keskeinen osa taas sitten Suomen energia- ja aluetaloutta. Pekka, olimme Ollin kanssa samassa seminaarissa Joensuussa, jossa Itä-Suomi-foorumissa, jossa tästä puhuttiin, ja kenraali Rätyhän on tehnyt aika hyvän selvityksen näistä Itä-Suomen tuulivoiman esteistä. Ne liittyvät tutkateknologiaan. Tuulivoimalat häiritsevät nykymuotoisia tutkia, mutta tämä alan edustaja, tuulivoima-alan edustajathan ovat sanoneet, että he voisivat kompensoida vaikka siirtymistä uusiin tutkiin ja uuteen tutkateknologiaan, että se on sen verran kannattavaa tämä tuulivoima-investointitoiminta, että se kannattaisi tällaiset uudet tutkainvestoinnit tehdä, että näitä reittejä pitkin voisi löytyä näihin ratkaisuihin. Hyvä. Puhutaan sitten vähän luonnonvaroista. Ovatko Suomen luonnonvarat meidän omiamme vai ovatko ne EUn yhteistä omaisuutta? Eli tulisiko Suomeen ja etenkin Lappiin perustaa uusia kaivoksia, jotta Euroopan tällaisten kriittisten raaka-aineiden omavaraisuus paranisi? No, kaivoksiinhan liittyy niin kuin kaksi asiaa, jotka ovat usein ristiriidassa keskenään. Toinen on juuri omavaraisuus mineraalien suhteen, omavaraisuus Euroopassa mineraalien suhteen. Suomessa on paljon rikasta maaperää
ja toinen on sitten näiden kaivosten ympäristövaikutukset, vaikutukset asukkaisiin, ympäristöön, mutta myös oikeastaan kuntien elinkeinoelämään. Lapissahan tämä kärjistyy sitten siinä muodossa, että jos keskustelee Lapin matkailuyrittäjien kanssa, niin saa hyvin selvän vastauksen, tarvitaanko lisää kaivoksia. Itse asiassa saa myös selvän vastauksen, tarvitaanko lisää hakkuita Lapissa, koska Lappia myydään tietenkin puhtaana alueena, jossa ympäristö on hyvässä tilassa ja sitten kaivostoiminta on hyvin toisen tyyppistä. Kaivostoimintahan sinänsä on ajan myötä parantunut esimerkiksi ympäristökysymysten ja jätehuollonkin osalta, että voidaan tehdä ympäristön kannalta ystävällisempiä prosesseja, mutta jokainen kaivos pitää kuitenkin käsitellä eri kysymyksenä ja on alueita, jonne en kaivostoimintaa sallisi juuri näiden luontoarvojen vuoksi. Siinä täytyy olla hyvin tarkkana. Aikanaan olin ympäristöministerinä, kun Natura 2000-ohjelmaa tehtiin ja silloin käytiin juuri tätä ristiriitaa luonnonsuojelun ja kaivosvarausten ja tämän tyyppisten kanssa. Myöskin kunnille tietysti tämmöinen, voisi sanoa, ylenpalttinen kaivosvaraaminen tuo kuntien maankäytön suunnittelussa aikamoisia haasteita, ja tietysti on yksityisiä maanomistajia myös, jotka kokevat, että heidän kantaansa tai mielipidettään ei kylliksi kysytä nykyisissä kaivosbuumissa, voisi sanoa näin, että hyvin halliten, hyvin ohjaten, tarkoilla ympäristökriteereillä totta kai kaivostoimintaa voidaan harjoittaa, mutta jokainen kaivos pitää tässä mielessä käsitellä erikseen. Sinänsä ymmärrän sen pyrkimyksen, että esimerkiksi joissain harvinaisissa metalleissa pyritään esimerkiksi Kiinan riippuvuutta vähentämään, ja tämä on yksi Euroopan unionin tavoitteista. Mitä Olli mieltä, ovatko meidän luonnonvaramme meidän omiamme? Toimitaan kaivoslain mukaan ja muun Suomen lainsäädännön mukaan. Mielestäni kaivannaisteollisuus on meille mahdollisuus, mutta sen pitää toimia kestävällä tavalla. Mä jouduin hoitamaan, mulle tuli syliin elinkeinoministerinä Talvivaaran kaivos keväällä 2015 ja jouduttiin tekemään paljon työtä ja tuo yritys, joka nykyisin on nimeltään Terrafame Oy, tulee muuten italian kielen sanasta terrafame, joka tarkoittaa nälkämaata. Eli Terrafame pyörittää nyt tuota kaivosta ja se on aika lailla toisenlainen kuin, tai täysin toisenlainen kuin se Talvivaara, joka tunnetaan vaikka sitä fiktiivisesta dokumentaarisesta filmistä taannoin. Eli nämä on vaikeita kysymyksiä ympäristön kannalta ja tietysti koko yhteisön kannalta. Mun mielestä tämä nykyinen kaivoslaki on suhteellisen hyvä, se ottaa ympäristönäkökulmat myös huomioon. Ja silloin kun noudatetaan kaivoslakia ja otetaan nämä seikat huomioon, niin silloin on mahdollista tietysti hyödyntää näitä luonnonvaroja. Mutta pidän kyllä ympäristönäkökohtia ja myöskin matkailunäkökohtia hyvin tärkeinä tässä yhteydessä. Olen itse Pro-Kuusamo-liikkeen jäsen ja en hyväksyisi uraanikaivosta sinne Rukan rinteiden ja Kuusamon kansallispuistojen viereen. Tai sitten vaikka Etelä-Savon, Saimaan ja Puulan kauniille mökki- ja matkailualueelle. Ei niitä pidä pilata kaivostoiminnalla, ei ainakaan kestämättömällä kaivostoiminnalla. Ja sen takia nämä pitää aina tarkastella tapauskohtaisesti ja Suomen olemassa olevan lainsäädännön nojalla. Ajatuspaja Alkion tuoreessa kyselyssä selvitettiin sitä, miten suomalaiset suhtautuvat ulkomaisten toimijoiden mahdollisuuteen omistaa maata tai kiinteistöjä Suomessa. Ja muun muassa venäläisten ja kiinalaisten omistus sai täystyrmäyksen ja enemmistö suhtautui varsin kielteisesti esimerkiksi yrityksiin, joiden kotipaikka on jossain angloamerikkalaisessa maassa tai Virossa. Ja tämä tutkimusraportti löytyy tuolta Alkion verkkosivuilta, niin kuin kaikki muutkin heidän tutkimuksensa. Puhutaan metsistä. Mitä mieltä olet Suomen metsien omistusrakenteen kehityksestä? Mennäänkö siinä oikeaan suuntaan? Suomessa on hyvin hajautunut metsänomistus ja se on itse asiassa yksi Suomen tasavallan ja suomalaisen yhteiskunnan pienomistuksen tärkeimpiä kulmakiviä. Ja tällä pienimetsän omistuksella on aikoinaan rahoitettu aika monia osuuskauppoja ja yhteiskouluja ja monia muita toimintoja maakunnissa. Ja siinä mielessä hyvin tärkeä osa
myöskin maakuntien Suomen elinvoimaa. Ja kun mietin metsäpolitiikkaa, niin mä muistan itse asiassa jo silloin, kun Suomi oli liittymässä Euroopan unioniin, mä olin eduskunnan Eurooppa-valiokunnan vetäjä silloin keväällä 1994 ja silloin satuin olemaan samana päivänä Strasbourgissa, kun Euroopan parlamentti äänesti Suomen silloin EU-jäsenyydestä, myöhemmin EU-jäsenyydestä. Ja samana päivänä siellä julkaistiin ensimmäinen merkittävä metsästrategian raportti, jossa hahmoteltiin yhteistä metsäpolitiikkaa Euroopan unionille. Sen jälkeen olen sekä komission jäsenenä, varapuheenjohtajana ja europarlamentaarikkona koittanut toimia sen puolesta, että Euroopan unionille ei tulisi toimivaltaa metsäpolitiikassa, koska mä tiedän kokemuksesta sen, miten vaikea on selittää keski-eurooppalaisille sitä, että meillä metsiä hoidetaan kestävän metsänhoidon periaatteella, ja meille yleiseurooppalainen lainsäädäntö, joka tulee lähinnä maisemansuojelun näkökulmasta, niin se ei tänne suomalaisiin olosuhteisiin kunnolla sovi. Tällä en missään tapauksessa vastusta sitä, että meillä pitää olla tietenkin kestävää metsänhoitoa, ja meidän tulee saavuttaa meidän ilmastotavoitteemme, mutta samaan aikaan meidän tulee jatkossakin olla hyvin tarkkoja siitä, että metsäpolitiikassa ei siirretä Euroopan unionille toimivaltaa. Olen ollut monissa rauhanprojekteissa mukana, mutta se, mitä en itsekään aina muista mainita, on, että silloin kun tulin ensimmäistä kertaa ministeriksi, 95 ympäristöministeriksi, niin tavoitteena oli metsärauha. Ja metsärauhan toinen osapuoli oli ympäristöministeriö ja toinen osapuoli maa- ja metsätalousministeriö ja ministeri Hemilä siellä. Se oli siis hallituksen sisäinen metsärauha, mutta kyllä siihen sitten ne maanomistajatkin otettiin mukaan ajan myötä. Ja muun muassa Kuusamon yhteismetsän suojeluasioista päätettiin sitten siinä yhteydessä pitkien ja vaikeiden neuvottelujen jälkeen, mutta silloin opin kyllä monta asiaa. Ja kun kysytään, että miltä tyypillinen suomalainen metsänomistaja näyttää, niin tässä istuu yksi heistä, eli juuri näin, että metsät ovat nykyään jakaantuneet, perikunnat perivät paljon kaupunkilaismetsänomistajia, ja ihmisten ehkä tietoisuus tai kyky sitten toisaalta suojeluun, toisaalta metsien talouskäyttöön ei ole niin ammattilaista sitten metsien omistuksen hajautuessa, ja varmaan tulevaisuudessa tarvitaan enemmän mekanismeja, joilla niin kuin metsänomistajia tuodaan yhteen ja lisätään sitä tietoutta sekä suojelupuolella että siellä niissä metsissä, joita käytetään talouskäytössä. Ja olen osittain samaa mieltä Ollin kanssa siitä, että Euroopan unionin yhteinen niin kuin metsäpolitiikka kohtaa niitä vaikeuksia. Muistan keskustelleni Puolan ympäristöministerin kanssa, joka sanoi, että nämä 400-vuotiaat tammimetsät niitä pitää kohdella erityisen hellästi. Ja rupesin miettimään, että missä meillä on ne 400-vuotiaat tammimetsät, ei taida löytyä, että nämä metsätyypit on hyvin erilaisia, että nämä erot totta kai pitää siinä ottaa huomioon. Mutta sitten kun mietitään vaikkapa Euroopan unionin yhteistä ilmastopolitiikkaa, niin kyllä siinä maankäyttö on myöskin merkittävässä asemassa, ja silloin pitää katsoa ne metsän kyky sitoa hiiltä, metsän uusiutuminen, miten ylipäätään maankäyttöpolitiikka etenee niin, että kasvullisuutta ei hävitetä ja näin poispäin. Ja tiedän sen niin kuin helpon argumentin, joka on se, että no, mutta nämä kreikkalaiset, kun ne on hävittänyt ne metsänsä jo kauan sitten, niin miksi meidän pitäisi tehdä, mutta usein tämmöinen vertaaminen on tuloksetonta, vaan pitää lähteä siitä tilanteesta, missä ollaan ja miten saadaan mahdollisimman hyvin nielut säilymään, ehkä nieluja kasvatettuakin, ja päästään tekemään koko Euroopan yhteistä ilmastopolitiikkaa, ja jokaisen pitää kantaa siinä silloin aina vastuunsa. Kiitoksia. Sitten mennään metsästä kohti ihmisoikeuksia. Suomen kauppadelegaatiot maailmalla luovat erilaisia viennin mahdollisuuksia, ja yritysvastuuta koskevissa tutkimuksissa on kuitenkin ilmennyt, että monet yritykset kunnioittavat ihmisoikeuksia, niin kuin säällistä palkkaa tai inhimillisiä työoloja sanoissaan, mutta aina nämä eivät kuitenkaan ulotu sinne tekoihin saakka. Näettekö näissä erilaisissa kaupallisissa delegaatioissa tällaista eettistä problematiikkaa, ja kuinka paljon? No, jos presidentin yksi tehtävä on kuitenkin edistää Suomen taloudellistakin etua ja tarvittaessa vetää näitä
kaupallisia delegaatioita ja mennä sellaisille markkinoille, missä ehkä on suurin hyöty siitä, että valtiovalta on mukana näitä sopimuksia tekemässä tai ainakin tuuppaamassa eteenpäin. Sellaisia maita on paljon, jossa se valtion merkitys on edelleen keskeinen, niin totta kai presidenttinä tätä työtä tekisin ja suomalaisia yrityksiä palvelisin, ja näin olen tehnyt ulkoministerinäkin. Mutta sitten on totta kai maita, joissa samaan aikaan poliittisella puolella joudutaan ottamaan ihmisoikeuskysymykset esille. Jossain maissa on jopa pakkotyötä, käytetään joissakin yhteyksissä ja näin poispäin. Ja niissäkin pitää olla äärimmäisen rehellinen, että ne nostetaan aina pöydälle. Suomi on esimerkiksi YK:n ihmisoikeusneuvostossa pitänyt esillä Kiina-kysymystä ja Kiinan ihmisoikeustilannetta, ja näin pitää jatkossakin tehdä, että etsiä ne foorumit, missä mahdollisimman suurella äänellä ja suurella voimalla voidaan näiden epäkohtiin puuttua, ja jokaisessa tapaamisessa ne pitää systemaattisesti nostaa esiin. Sitten tulee kysymys, että onko jotain maita, joita kokonaan pitäisi sitten boikotoida näistä syistä, niin tietysti silloin, kun maille asetetaan sanktioita, niin kuin nyt Venäjälle on asetettu, niin totta kai niitä sanktioita pitää noudattaa, ja sitten pitää myöskin välttää kaikin tavoin sitä sanktioiden kiertämistä. Nyt ollaan nähty, että Venäjän sanktioita ilmeisesti kierretään tuolta Kazakstanin ja muiden stanien kautta, eli tällaiset vuodot pitää sitten tukkia, ja suomalaisten yritysten ei ainakaan pitäisi olla millään tavalla sitten etsimässä porsaanreikiä tällaisiin sanktioihin. Mutta kuinka vaikeaa tai millaista tasapainoilua se vaatii? Miten, Olli, pystyisit ja haluaisit presidenttinä nostaa tällaisen valtiovierailun kohdemaan ihmisoikeuksia esille siellä, kun sä olet siellä isäntien vieraana? No, mä olen tottunut tekemään sitä muun muassa Euroopan komission varapuheenjohtajana ja laajentumiskomissaarina. Laajentumiskomissaarin tehtävänä mulla oli nostaa esiin erilaisia oikeusvaltion tai ihmisoikeuksiin, naisten tai vähemmistöjen oikeuksiin liittyviä epäkohtia tai puutteita lainsäädännössä, ja kävimme tiukkoja neuvotteluja muun muassa silloisen pääministerin, nykyisen presidentti Erdoganin kanssa Turkin tilanteesta. Aika moni asia etenikin tuolloin Turkissa, toisin kuin tällä hetkellä. Siellä ehkä mennään mieluumminkin takapakkia. Ja sama koski myös Kiinaa, kun talouskomissaarina hoidin Euroopan unionin taloussuhteita Kiinan kanssa, vedin sinne delegaatioita, niin silloin me nostimme sitten esiin myöskin Kiinan ihmisoikeusloukkaukset, ihmisoikeusongelmat. Tämä on Euroopan unionin ja Suomen tasavallan keskeistä arvoperustaa, ja kyllä meidän tulee ne asiat tietysti myöskin valtionverolle yhteydessä ottaa esiin. Presidentin on mielestäni luonteva ja oikeastaan välttämätöntä tehdä työtä valtionvierailulla ja muutoin suomalaisen viennin edistämisen puolesta, ja tekisin sitä kyllä hyvin mielelläni ja myöskin kokemuksesta, koska esimerkiksi elinkeinoministerinä toimin aktiivisesti viennin edistämistyössä, ja oikeastaan voi sanoa, että se oli semmoinen henkireikä tai vapauden valtakunta välillä verrattuna siihen, että puolen vuoden ajan vedin neuvotteluja kilpailukykysopimuksesta työmarkkinajärjestöjen kanssa, joka oli välillä aikamoista kivireen vetämistä. Päästiin kyllä maaliin, ja sitten siinä välissä hoidin Terrafamea ja muita vastaavia, että aina kun pääsi maailmalle edistämään suomalaista vientiä, niin se oli semmoinen vapaa tuulahdus ja sai edustaa Suomea maailmalla. Siihen aikaan mulla oli 3 kirjaimen lyhenne, jota mä käytin, ja lisäsin siihen vielä 4. Eli kun markkinoin Suomea, niin oli englanninkielellä BCD, eli bioeconomy, cleantech, digitalization, eli biotaloudessa, ympäristöteknologiassa ja digitalisaatiossa suomalaisilla yrityksillä on paljon ratkaisuja tarjottavana maailmanmarkkinoilla ja niissä kohdemaissa, missä kävin, Emiraateissa tai Japanissa tai muualla. Ja lisäsin tähän vielä 1 kirjaimen, eli H, eli Health Tech, terveysteknologia, joka on Suomen viennin salainen ase ja jonka merkitys tulee arvioinnin mukaan edelleen tulevaisuudessa kasvamaan
johtuen myös siitä, että kaikki maat oikeastaan ikääntyvät ja terveydenhuollon ja terveysteknologian merkitys tulee kasvamaan ja se on Suomelle yksi merkittävä ja vahva kasvuala. Mennään eteenpäin. Ihan pieni huomautus tähän vielä. Yksi sellainen sektori, joka aina unohtuu, on kulttuuri. Eli meidän ruotsalaisille oli aina kateellinen tästä, että heillä on Abba ja kaikkia muita laatutuotteita. No meillähän on Kääriä tietysti, jota presidenttinä voisi viedä eteenpäin, mutta vakavasti puhuen kapellimestarit, suomalainen kirjallisuus, suomalainen taide ja näin poispäin. Se on oikeasti sellainen ala, joka on kasvava ala ja siihen liittyy paljon digitaalisuutta tietysti nykypäivänä ja uskon, että sillä sektorilla myös kannattaa sitä vientiä edistää. Ollin salaisten aseiden kautta saadaan nikkaroitua aasinsilta takaisin tuonne turvallisuuteen. Kokonaisturvallisuus kattaa perinteisen sotilaallisen uhkakuvan lisäksi myös ilmastonmuutoksen ja isot erilaiset muuttoliikkeet sekä energian, ruoan ja vesivarojen niukkuuden. Ja ilmaston lämpeneminen on tekemässä tällä hetkellä osasta maapallon alueita lähes elinkelvottomia, etenkin tuolla Afrikan alueella. Miten näette, millaisia asioita tuolla Välimerellä ja Euroopan eteläisillä rajalla tulee tapahtumaan? Millaisia visioita tai uhkakuvia sieltä meille nousee? No tietysti jos katsoo sitä synkintä mahdollista kuvaa, niin ilmastonmuutos lisää aavikoitumista Pohjoisessa Afrikassa. Ilmastonmuutos lisää paikallisia konflikteja, kun ihmiset, jotka ovat menettäneet viljelyalueensa, siirtyvät toisille alueille ja tulee kärhämää maankäytöstä. Ja tätä on jo tapahtunut ja viime kädessä tulee ympäristöpakolaisuutta näillä alueilla. Muistan, kun aikanaan eduskunnassa käytiin keskustelua siitä, että välittävätkö köyhät ihmiset ympäristöstä ja joku, olikohan se sen aikainen SMP:n kansanedustaja, joka sanoi, että eihän köyhillä ihmisillä ole aikaa ajatella ympäristöä, heillä on paljon muita huolia. Ja sitten kun tein YK:lle töitä ja kävin maailman köyhimmissä maissa, Afganistanissa, Sudanissa. Ensimmäinen asia, jonka köyhät ihmiset näillä köyhimmillä alueilla ottavat esiin, oli ympäristö. Ympäristön turmeltuminen, ympäristön pilaantuminen, juomaveden puute, aavikoituminen. He ovat pulassa, heillä ei ole ulospääsytietä, heidän vaihtoehtonsa on joutua pakolaisuuteen. Ja se on kyllä herättävä visio. Ja erilaiset taudit leviävät uudella tavalla. Malaria leviää uusille alueille, kun ilmasto muuttuu. Ja jos emme tee Välimeren alueen ja Pohjoisen Afrikan ja Afrikan kanssa työtä tässä ilmastonmuutoksen torjunnassa, niin sitten olemme joka tapauksessa kohtaamassa tämän kaikki seuraukset. Ja jos katsomme sitten vähän pohjoisempaan arktisten alueiden sulamista, sitä sulamisvauhtia, sehän on tavattoman nopea. Tapasin näitä nuoria, jotka pyörii tässä operaatio Arktiksessa ja he ajattelevat, että olemme jo menettäneet itse asiassa mahdollisuuden vaikuttaa normaalisti tähän ilmastonmuutokseen, että pitää mennä tämmöiseen geoengineering suuntaan, jossa pilviin ruiskutetaan kemikaaleja ja keinotekoisesti jäädytetään napa-alueita tai mereen pannaan verhoja, jotka estävät lämpimien merivirtojen menon kohti arktista aluetta. Jotkut maat saattavat näitä asioita jo suunnitella. Tämä on yliopistojen hommaa tällä hetkellä, tämä geoengineering, mutta mietitään näitä keinotekoisia tapoja sitten pitää yllä elinkelpoisia alueita. Ja tämä tuo erittäin vaarallisia näkymiä tulevaisuuteen. Ja tietysti presidentti on se, joka vetää Suomen delegaatiota esimerkiksi YK:n yleiskokouksessa, pitää aina yllä ja esillä ilmastonmuutoksen torjuntaa ja myöskin tarvittaessa osallistuu näihin osapuolikokouksiin, joissa nyt seuraava on tulossa tuonne Arabiemiraatteihin. Niin Pekka, sä sanoit, että me kohtaamme nämä seuraukset. Lyhyesti, mitä ne seuraukset ovat? Seuraukset ovat lisääntynyt muuttoliike kohti Eurooppaa, taikka sitten nälänhätäalueet, joissa elintarvikkeet ovat loppuneet, ihmiset, jotka ovat joutuneet omilla alueillaan pakolaisiksi, erilaisten tautien leviäminen ilmastonmuutoksen seurauksena, nämä esimerkiksi. Millaisia uhkia Olli näet näissä asioissa? No, aika samankaltaisia. On varmaankin luettu samoja kirjoja ja kuultu samoja luentoja, mutta yhtä kaikki niin lisäisin tähän kyllä sen, että kun katsoo eteläistä Eurooppaa ja sen kehitystä, niin siellä sekä metsäpalot että tulvat ovat myöskin keskisessä Euroopassa lisääntyneet hyvin voimakkaasti ja näillä on jo olennaisia taloudellisia vaikutuksia ja esimerkiksi sijoittajat joutuvat katsomaan niiden aiheuttamia riskejä ihan eri tavalla tänä päivänä kuin aikaisemmin. Ja tämä tietysti johtaa myös siihen, että tietoisuus ilmastonmuutoksen seurausvaikutuksista on kasvanut, mikä sinänsä on hyvä asia, jos se
ja kunhan se johtaa myöskin sitten toimintaan. Kyllä tämä Afrikkaan liittyvä ilmasto- tai ympäristöpakolaisuus on ehkä suurimpia uhkakuvia tässä mielessä ja hyvin realistinen, vakava uhkakuva. Ja me oletan, että me tullaan näissä presidentinvaalipaneeleissa jatkossa keskustelemaan tästä ehkä enemmänkin sen takia, että Jutta Urpilainen komissaarina vastaa Euroopan unionin yhteistyöstä, kehitysyhteistyöstä Afrikan kanssa ja muutenkin näistä kansainvälisistä kumppanuuksista. Ja tulemme ehkä näissä asioissa tenttaamaan Juttaa ja myöskin saamaan häneltä näkökulmia siihen millä tavalla Suomen ja Euroopan kannattaisi näitä asioita hoitaa ja tarkastella. Niin nyt näyttää sille, että Suomi ei kuitenkaan, tai ei tule saavuttamaan ilmastovelvoitteitaan EU:ssa eikä pysäyttämään tätä luontokatoa, jos nykyinen linja jatkuu, niin antakaa nyt hallitukselle muutama hyvä politiikkasuositus, kuinka näitä asioita saadaan kuntoon ja oikealle uralle. Minusta leveällä pensselillä todettuna hyvin tärkeää olisi se, että sen sijaan, että me käytetään aikaa ja energiaa meidän keskinäiseen nahisteluun metsä- ja nielupolitiikasta Suomessa, niin kuin viime hallituksen aikana liian usein nähtiin, niin sen sijaan meidän kannattaisi keskittyä todella isoihin asioihin, joilla vaikutetaan ilmastonmuutokseen. Lähtien siitä, että ilmastonmuutos on maailmanlaajuinen ongelma ja se edellyttää maailmanlaajuisia ratkaisuja. Tarkoittaa sitä, että Suomi on kuitenkin ilmastotavoitteiden osalta Euroopan kärkikolmikossa, ehkä Ruotsin ja Tanskan ohella. Eurooppa on maailman kärkeä ilmastotavoitteiden saavuttamisessa, mutta ilman sitä, että me saadaan Kiina, Intia, Indonesia, Brasilia, Etelä-Afrikka ja kaikki muut suuret merkittävät kehittyvät taloudet mukaan näihin ilmastotalkoisiin, niin me saadaan vaikka seisoa päällämme täällä kylmässä Pohjolassa, niin ilmastonmuutos ei hidastu. Ja sen takia Suomen pitää olla nykyistä paljon aktiivisempi kansainvälisessä ilmastodiplomatiassa. Se on kärsinyt siitä, että me on käytetty aikaa ja energiaa tähän eripuraan ja ahisteluun Suomessa, kun meidän pitäisi olla aktiivinen todellakin kansainvälisen ilmastodiplomatian kentällä. Pekka, sulla on Pekka pitkä kokemus ympäristöasioissa. Miten me saadaan tämä Suomi niin kuin kulkemaan kaikki täällä samaan suuntaan ja saadaan tämä kyseinen keskinäinen nahistelu loppumaan? No kyllä tämä ensimmäinen ohje on se, että ne asiat, mitä voi tehdä kotimaassa, kannattaa kotimaassa tehdä. Et olin kyllä pahoillani, kun katsoin hallitusohjelmasta, että siirtyminen sähköautoihin hidastuu, sähköauton kantaan hidastuu, vihreän siirtymän tukeminen hidastuu ja näin poispäin. Siinä ei ole mitään järkeä, että me tahallaan jarrutetaan Suomessa tätä positiivista kehitystä, jonka vauhtiin me ollaan päästy. Tästä kannattaa pitää kiinni ja kannattaa niin kuin oma tontti hoitaa ensin. Ja se on aina vaikuttavaa, kun menee maailmalle ja kertoo, että me ollaan jo tehty tämä ratkaisu omasta puolestaan. Meillä tämä toimii ja meillä tämä on jopa taloudellisesti kannattavaa tehdä näin. Ja silloin tulee uusia teknisiä ratkaisuja, joita voidaan maailmalle viedä. Mutta samaa mieltä siitä, että maailman mitassa me tarvitaan näitä isoja toimijoita. Puhuin John Kerryn kanssa sen jälkeen, kun Bidenin hallinto oli aloittanut ja John Kerry oli Yhdysvaltain ilmastolähettiläs, ja hän kiitti Eurooppaa Trumpin ajasta. Hän sanoi, että jos te ette olisi Euroopassa pitäneet tätä ilmastoliekkiä yllä, tehneet omia ilmastoratkaisuja, ne yhdysvaltalaiset kaupungit ei olisi uskonut, että kannattaa tehdä näitä ratkaisuja. Yhdysvaltain jotkut osavaltiot, jotka olivat edistyksellisempiä, eivät olisi uskoneet, ja yhdysvaltalaiset yritykset eivät olisi uskoneet, että kannattaa tehdä ilmastoinvestointeja. Et se, että piditte Euroopassa ilmastolippua liehumassa, auttoi tämän Trumpin kauden yli. Ja se oli kyllä aika voimaannuttava puheenvuoro. Oltiin tehty jotain oikein, ja nyt saatiin sitten ainakin Bidenin hallinnon aikaan myöskin Yhdysvallat paremmin mukaan ilmastonmuutoksen torjuntaan. Elämme myös ratkaisevia aikoja varmaan sen suhteen, että millainen presidentti valitaan tuonne Yhdysvaltoihin seuraavaksi. Kestävyystieteilijät ovat yrittäneet yhä vahvemmin kiinnittää huomiota planeetan tällaisen ekologiseen kantokykyyn ja tarpeesta muodostaa uudenlainen talous, joka huomioisi nämä kantokyvyn rajat sekä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden. Ja ajatuspaja Alkiollakin on menossa tutkimushanke nimeltä Kohtuutalouden vaihtoehto. Mitä mieltä ehdokkaat ovat seuraavasta väitteestä? Ihmiskunta pystyy ratkomaan ilmasto-, ympäristö- ja luonnonvarakriisit teknologialla ja samalla talouskasvua voidaan edelleen tavoitella entiseen tahtiin. No,
kuulostaa mahdolliselta väitteeltä. Silloin kun ympäristöliikkeet Suomessa alkoivat saada tulta purjeisiin, niin usein ympäristöliikkeitä syytettiin siitä, että ne ovat talouskasvun vastaisia liikkeitä ja pitää valita joko ympäristönsuojelun tai talouskasvun välillä. Muistan, että kun nuorena kloppina julkaisimme Köynnös-nimistä lehteä ja kirjoitin siihen joskus pääkirjoituksen otsikolla "Ei takaisin puuhun, vaan puut takaisin". Ja ajattelin, että tälle linjalle meidän Suomessakin pitää lähteä, kun ajatellaan meidän ympäristöämme, myöskin kaupunkiympäristöämme. Meidän pitää elää luonnon kanssa sopusoinnussa. Ja nyt tavallaan monet niistä asioista, jotka tuntuvat hyvin utopistiselta, puhuttiin tuulivoimasta, aurinkoenergiasta, biomassasta, niistä on yhtäkkiä tullut meidän energiatuotantomme arkipäivää, ja ne ovat itse asiassa niitä asioita, joihin meidän teollisuutemme tänä päivänä uskoo. Ja sen takia kannattaa pitkällä aikavälillä tehdä tätä työtä ympäristömuutoksen puolesta ja uskoa myöskin joskus niihin unelmiinsa ja visioihinsa, joita tässä on. Ja nyt olemme sellaisessa tilanteessa, että yritysjohtajat niin kuin koputtavat olkapäähän ja sanovat, että hei, että mehän tehtiin se, että me saatiin Suomessa nämä investoinnit liikkeelle, pystyttiin tekemään vihreämpää Suomea tätä kautta, ja meillä on erittäin hyvä perspektiivi jatkaa sillä polulla, eli väite on totta. Se väite on mahdollista tehdä todeksi, mutta se vaatii tietysti aina poliittisia ratkaisuja ja sääntelyratkaisuja, jotka tukevat sellaisen teknologian kehittämistä, jolla kyetään toteuttamaan uusiutuvan energian ratkaisuja ja sitä kautta saavuttamaan ilmastotavoitteet. Taloustieteessä tutkitaan paljon sitä, että millä tavalla talouden kasvu, siis tavallaan bruttokansantuotteen kasvu, erkanee energiatuotannon kasvusta vai erkaneeko se varsinkin fossiilisesta energiasta. Ja kun on tarkasteltu viime vuosina tai viime vuosikymmeninä sekä Euroopan että Yhdysvaltain kehitystä, niin varsinkin Euroopan unioni on kyennyt joitakin vuosia sitten pääsemään siihen, että talouden kasvu ei enää edellytä samanlaista energiatuotannon kasvua kuin aikaisemmin. Tästä puhutaan aika paljon termillä decoupling eli irtikytkentä. Ja tämä tavallaan kokonaistalouden, makrotalouden näkökulmasta todistaa tuon väitteen oikeaksi. Mutta niin kuin sanoin, niin ei se tapahdu automaattisesti. Eli pelkästään teknologia ja hyvät puheet eivät riitä, vaan tarvitaan myöskin poliittisia päätöksiä, sääntelyratkaisuja, kuten esimerkiksi Euroopan unionissa on tehty päästökauppajärjestelmä rakentamalla vuonna 2008 ja sitä uudistamalla vuonna 2013. Kaikkein paras ratkaisu olisi taloustieteilijöiden suosittama globaali hiilivero, globaali päästövero, joka olisi samankaltainen kaikille, mutta kun siihen ei päästä, ei Kiina ole siihen valmis eikä Yhdysvallat ole siihen valmis, niin tuon first best, eli parhaan mahdollisen vaihtoehdon sijaan on sitten valittu second best, toiseksi paras reitti, joka on sitovat kansainväliset sopimukset, kuten Pariisin sopimus 2015, ja sitten niiden ohjaava vaikutus talouteen teknologian hyödyntämisen kautta. Tällä tavalla päästään eteenpäin. Ilmastonmuutoksen hillinnässä puhutaan vahvasti tietysti myös tällaista oikeudenmukaisuudesta ja tasapuolisuudesta, miten nämä eri toimet niin kuin kohtelevat ihmisiä, kella on varaa hankkia mitäkin tai kella on varaa luopua mistäkin. Miten me pystytään pitämään kaikki ihmiset ja ihmisryhmät mukana tässä ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa, ettei kellekään tule ikään kuin kohtuutonta taakkaa? Globaalisti ensinnäkin olin... Rajataan tämä kysymys Suomeen. Meillä puhutaan siitä, kellä on varaa ostaa sähköautoja tai kellä on varaa... Sanon kuitenkin sen globaalin taustan, että kun olin Kioton ilmastoneuvotteluissa 1997, niin silloin käytiin läpi tätä, että minkälaiset olisivat per capita päästöt maailmassa ja minkälaiset rajoitukset tulisivat, jos nämä olisivat henkeä kohti lasketut päästöt, ja Intian
ympäristöministeri oli kovasti sitä mieltä, että eiköhän lasketa nämä päästöt henkeä kohti ja te saatte oman osuutenne ja he saavat oman osuutensa ja asia on sillä selvä. Eli on vahvasti näitä globaaleja vaatimuksia tämmöistä täydellisestä päästöjen tasa-arvosta ja me sitten lännestä selitämme, että kun meillä on tämä teollinen historia ja me olemme jo tuottaneet näin ja näin paljon ja muuten meidän on vaikea päästä tältä tasolta alaspäin. Tämä on erittäin komplisoitu keskustelu. Mutta kotimaassa on minusta erittäin tärkeää, että katsotaan, että nämä ympäristönsuojelusta johtuvat kustannukset, ilmastonsuojelusta johtuvat kustannukset jakaantuvat tasaisesti ja myöskin, että ihmisiä tuetaan niissä ratkaisuissa, joilla siirrytään vähemmän energiaa kuluttavaan asumiseen, tuetaan lämpöpumppuja niin kuin on tehtykin, tuetaan näitä erilaisia energiaratkaisuja. Eli ihmisillä täytyy olla mahdollisuus hankkia tätä uutta teknologiaa ja se ei saisi olla sellainen kysymys, joka jakaa suomalaisia niin, että meillä on joitain alueita, joissa tähän voidaan investoida ja joitain, missä ei voida. Ja tämä on tietysti tämmöinen kansallinen oikeudenmukaisuuskysymys. Ja tämmöisellä ohjaavalla verotuksella tai tuilla tätä voidaan hyvin ohjata. Olli. Tuo globaali näkökulma on kyllä hyvin tärkeä. Ei mene siihen, kun rajasit sen pois tästä, mutta totean vain sen, että siellä on olemassa YK:n puitteissa ilmastorahasto, se on aika vaatimaton, mutta me joudutaan ottamaan tämä oikeudenmukainen siirtymä huomioon myöskin globaalilla maailmanlaajuisella tasolla. Sen tulee olla yksi osa ilmastonmuutoksen ratkaisua. Suomessa on samalla tavalla tärkeää toimia aidosti oikeanmukaisen siirtymän periaatteella. Mä tiedän hyvin, että tuo sana on muodostunut, ei nyt ehkä kirosanaksi, mutta sille on vähän naureskeltu joillakin suunnilla sen takia, että se siirtymä ei aina tunnu niin oikeudenmukaiselta. Mutta on valtavan tärkeää, jos me ajatellaan, että miten me pidetään Suomen yhtenäisyydestä huoli ja pidetään tuki ilmastotoimille, niin kyllä meidän pitää pystyä tuilla ja muilla ratkaisuilla huolehtimaan siitä, että ne tuottajat, esimerkiksi turvetuottajat tai vastaavat, jotka kärsivät näistä ilmastonmuutoksen hidastamiseen tähtäävistä toimista ja päätöksistä, niin he saavat siitä oikeudenmukaisen kompensaation. Sekin on osa sitä, että rakennetaan Suomea oikeudenmukaisesti ja kansallisen eheyden pohjalta. Hyvä. Puhutaan lopuksi teistä vielä vähän ihmisinä ja johtajuudesta. Teillä on vaalikampanjat käynnistyneet ja olette olleet monissa paneeleissa ja tavanneet varmaan kansalaisiakin jo aika paljon. Oletko tämän kampanjan aikana oppinut jotain uutta realiteetteihin perustuvaa tietoa, minkä perusteella olisit muuttanut jotain omaa näkemystäsi? Kyllä keskustelu aina on paikallaan ja minäkin olen oppinut muun muassa sen, mitä äsken kerroin Itä-Suomen tilanteesta ja siitä, mitkä on itäisen Suomen erityiset haasteet. Kaupankäynti Venäjän kanssa on loppunut ja se rokottaa kaakkoista ja itäistä Suomea ja toiseksi siellä ei voida rakentaa mainittavasti tuulivoimaa, mikä myöskin heikentää itäisen Suomen edellytyksiä. Tämä on yksi sellainen seikka, joka tulee ihan eri tavalla ilmi, vaikka sen tiedostaa kyllä, mutta sen tuntee ja kokee ihan eri tavalla, kun kiertää Savoa ja Karjalaa ja Kymenlaaksoa, kun näkee myöskin mikä tilanne siellä on ja keskustelee ihmisten kanssa. Ylipäänsä pidän tällaisten vaalikampanjoiden suolana, suomalaisen demokratian suolana sitä, että meillä on tämän tyyppisiä tilaisuuksia keskustelevaa kansanvaltaa, jossa ei olla pelkästään omissa kuplissamme, vaan keskustellaan myöskin sellaisten ihmisten kanssa, joilla on vähän toisenlaisia näkemyksiä ja pyritään ainakin ymmärtämään sitä toista osapuolta ja ehkä sitten ottamaan varteen myöskin jotain sieltä. Eli tämän tyyppistä keskustelevaa kansanvaltaa me tarvitaan paljon enemmän, jotta Suomi ei entistä pahemmin jakaudu kahtia tai jakaudu useisiin pirstaleisiin ryhmiin, vaan että me kyetään pitämään tämä kansakunta ehyenä. Helsingin Hakaniemen maalaismarkkinoilla meidän valkea teltta on usein kilpailevien puolueiden telttojen vieressä ja sieltä tulee aina virtana sitten erilaisia näkemyksiä ja se on hyvin antoisaa käydä keskustelua vaikka
perussuomalaisten teltalta juuri tulevien ihmisten kanssa, vaikkapa ilmastokysymyksistä. Millaisia kuplia Pekka on puhkonut? No, jotkut tapaamiset ja hetket menee jollain tavalla ihon alle tai tunteisiin, ja samaa mieltä, että vaalikampanjan suola on ihmisten kanssa keskustelu. Ehkä muutama tämmöinen nopea väläys. Pohjois-Pohjanmaalla Vaalassa meidät oli kutsuttu vanhoillislestadiolaiseen kotiin, jossa oli paljon väkeä paikalla, paljon perheitä, ja puhuttiin politiikkaa, puhuttiin presidentinvaaleista ja välillä laulettiin virsiä ja sitten taas jatkettiin politiikan teemoilla. Täytyy sanoa, että kun sieltä kodista lähti se äärimmäisen lämmin tunnelma, hyvät keskustelut jäivät kyllä pitkäksi aikaa mieleen. Tai äskettäin oltiin Lieksassa, Lieksan lukiossa on muuten hieno puutalo, hieno uusi puutalo, jossa ammatilliset opiskelijat ja lukiolaiset on samassa kompleksissa, ja siellä pystyy helposti tekemään kaksoistutkintoja. Oppilaat oli valmistanut hyviä kysymyksiä, käytiin keskustelua, ja sitten siinä lähtiessä, kun vedin takkia naulakolla päälle, siinä istui semmoinen tyttö naulakon reunalla ja kysyi, että hei, mulla olisi vielä yksi kysymys. Mä sanoin, no mikä, että jos sulla olisi antaa yksi elämänohje, mikä se olisi? Mitä sanoit? Siinä kun vedin takkia niskaan, niin yritin nopeasti kelata kaikki hyvät elämänohjeet, joita itsellä oli, ja sitten sanon, että hei, että seuraa unelmias, että myöhemmin sä tulet katumaan, jos et tee sitä. Ja sitten lähdin ulos, ja en tiedä, menikö tämä tyttö kotiin ja sanoi, että Pekka käski lopettaa koulun tai jotain vastaavaa, mutta joka tapauksessa niin kun itsekin mietti jälkeenpäin, että mitähän asiaa se tyttö mahtoi juuri silloin pohtia, oli selvästi omissa mietteissään ja etsi elämänohjetta. Mutta nämä kohtaamiset ennen kaikkea nuorten kanssa on aivan mahtavia. Jos tässä vielä yhden saa jakaa teidän kanssa, Jyväskylän Lyseossa oli 17-vuotias kaveri, joka kysyi, että mistä saat voimaa tämmöisen tilanteen keskellä, jossa ollaan sotien keskellä, ympäristökriisien keskellä, ilmastokriisien keskellä. Ja sitten sanoin, että oli juuri edellisenä päivänä avannut Risto Isomäen kirjan Maailmanparantajan muistelmat ja avannut sen siitä kohdasta sattumalta, missä oli Juise Leskisen biisi Myrkytyksen oireet. Sanat menee suunnilleen näin, että hei, istuta vielä se omenapuu, vaikka tuli jo tukkaasi nuolee, vaikka huomenna saasteet laskeutuu, vaikka huomenna aurinko kuolee. Et tee tänään se, mitä voit tehdä, ja anna huomisen tuoda omat murheensa. Ja tämä kaveri tuli myöhemmin sanomaan, että hei, että sä oot ensimmäinen, joka oot vastannut tähän kysymykseen hänelle. Että tämä oli hyvä vastaus. Kiitoksia. Siinä ohjeita myös Martin Laakson lukiolaisille, joita meillä on täällä pitkä rivi yleisössä. Nyt ihan nopeat Älkää lopettako koulua kuitenkaan. Meillä on pari minuuttia aikaa, ihan lyhyet vastaukset. Yhteiskunnan kriisikestävyys on paitsi materiaalista, niin myös sosiaalista ja psyykkistä. Me eletään tällä hetkellä monella lailla epävarmaa ja ehkä pelottavaakin aikaa. Mitä sanoisit presidenttinä suomalaisille, jotta me jaksaisimme henkisesti paremmin tässä epävarmassa maailmantilanteessa? Aivan lyhyet vastaukset ja elämänohjeet vielä. No, meillä on tietysti aika synkän näköinen maailmanpolitiikan tilanne tällä hetkellä, ja mä ymmärrän sen, että suomalaiset kokevat huolta ja jopa turvattomuuden tunnetta siitä, mutta toisaalta kannattaa kyllä muistaa se, että meillä on merkittäviä vahvuuksia, isoja vahvuuksia Suomessa, suomalaisessa yhteiskunnassa. Meillä on vahva perusluottamus yhteiskunnassa. Meillä on aika hyvin koulutettuja nuorempia ja keski-ikäisempiä ja varttuneempia ihmisiä, osaavia ihmisiä. Meillä on yrittelijästä ja työtä tekevää, työtä pelkäämätöntä porukkaa. Kyllä meillä on kaikki eväät olla tulevaisuudessakin paitsi selviytyjä kanssa, myöskin menestyjiä kanssa, kunhan meillä on kykyä uudistua ja kunhan pystymme pitämään keskenämme yhtä. Ja kunhan meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikka hoidetaan viisaasti, ennakoivasti ja vakaalla kädellä. Tällä tavalla me pärjäämme ja se luo toivoa ja antaa tulevaisuuden näkymää. Pekalta tähän vielä kauniit loppusanat. Uskon, että Suomessa näinä aikoina on löytynyt semmoinen uudenlainen isänmaallisuus. Me halutaan pitää tämä maa turvallisena kaikkien maailman myrskyjen keskellä. Me halutaan pitää meidän raja rauhallisena, sikäli kun se meistä riippuu. Ja me halutaan pitää meidän lapsista ja nuorista hyvää huolta. Kiitoksia Pekka Haavisto ja Olli Rehn
Kiitos, että olitte mukana. Kiitos näistä kauniista loppusanoista. Istutaan vielä kaikessa rauhassa. Ehdokkaille on tulossa täältä hieman vinkkejä arkinuukailuun Maaseudun Sivistysliitolta. Yes, moikka moi. Olen Savu Kallio Ajatuspaja Alkiosta. Kiitos paljon Olli Rehn ja Pekka Haavisto sekä myös kiitokset meidän juontajalle Sami Turuselle. Ajatuspaja Alkion puolesta haluamme tosiaan antaa vieraillemme vinkkejä arkinuukailuun, tämmöisen kokoelmapaketin sekä tulevalle presidentille, sori Sami, tämä ei tarvitse koskea sua, vinkkejä kriisinhallintaan. Kiitoksia opuksista, kiitoksia herroille ja kiitoksia yleisölle täällä paikan päällä ja kiitoksia myös siellä ruutujen äärellä viihtyneille ihmisiä. Ja muistakaa, että jotta voitte vaikuttaa toiveikkaisen tulevaisuuteen, niin sitä varten pitää äänestää. Kiitoksia, oli ilo. Täältä penkistä huutelen vielä sen verran. Tätä iskun kestävää raporttia, selvitystä löytyy myös tuosta pystypöydältä matkalla oville. Kiitoksia.